No moro, se on Teknik tästä Hip Heikomilta. Tänään katsellaan muutamaa kättä. Teemana olisi bluffaaminen, eli tilanteita, missä ollaan bluffattu, missä meillä ei ole kovin kummoista kättä. Ja ollaan lyöty silti, eli bluffattu. Ja mietitään sitten, että missä vaiheessa meidän pitäisi luovuttaa kädestä vai bluffataanko ihan loppuun asti. Ja pari erilaista tilannetta, niin lähdetään näitä purkaa läpi tästä. Eli ensimmäinen tilanne tässä tämmönen 10-9, joka avattiin tästä cut-offista. Lähinnä sen takia, koska täällä oli iso paisti tässä pienellä blindilla, niin avattiin tosta toi käsi. Tääkään nyt ei mitenkään hirmu vakuuttava kaveri ollut tää komaako tästä. Ja floppi tulee kurku 7. Vastustajassa sen verran, että se aika usein menee showdowneihin. 34 pinnaa kerroista. Se ei hirveästi 3 pettäille preflopissa. Mut joo, mun mielestä kumminkin ihan ok, että joko tässä olisi silleen, että suoraan lähdetään sekä kippaa tyyliflopilta, koska ei välttämättä hirmu useasti vastustaja kippaa flopin lyöntiin, mutta tässä lähdettiin kumminkin lyömään floppia. Ja katsotaan sitten mitä niinku turnit tai rivit tulee, koska oltiin aika paljon kumminkin, tää aika tiukkaa pelata tässä pöydässä, niin mun mielestä oli ihan hyvä paikka bluffata. Et se on semmonen yksi tärkeä seikka se, että miten on tähän asti pelannut pöydässä, että onko pelannut tosi räiskien vai sitten silleen vähän tiukemmin. Et jos tiukasti on pelannut pöydässä, niin tietysti bluffien todennäköisyys onnistuu on huomattavasti parempi kuin sitten, että olisi pelannut hirmu aggressiivisesti koko aika pöydässä. Mut joo, edelleen turniltakin olisi mahdollista pelkästään kipata ketään käsi. Mutta itse asiassa, koska vastustajalla on niin iso showdownin menoprosentti, niin tässä tilanteessa mun mielestä se tarkoittaa enemmänkin sitä, että vastustajalla on tosi heikkoja käsiä vielä tässä vihurangessa. Jolloin se tilanne avasee meille, tai se on ihan hyvä tilanne sitten bluffata meille, mutta meidän pitää bluffata myös sitten, jos me lähdetään bluffaa tätä niinku tässä turnilla, niin sitten on ehdottomasti myös riveri bluffattava. Joten tässä tilanteessa löytyy edelleen tommonen 3/4 potilista vastustaja maksaa. Riveri tuo 6 on oikeastaan meille hyvä kortti. Jos riveri on 7, se on itse asiassa vähän huono kortti todennäköisesti. Koska vihulla on aika paljon jotain 7x käsiä tässä, mitä sillä voisi olla. Mutta 6 taas, ei sillä pitäisi mitään 6 olla. Ja sen kurkokin vähän epätodennäköisenä, koska uskoisin, että se olisi korottanut jo joko flopilla tai turnilla. Joten oikeastaan vielä suht optimistinen sen suhteen, että tässä bluffi menee läpi. Koska vihu on aika vaikea maksaa enää, niin jos me tässä riverilläkin lyödään jollain 7. Ja toiseksi se tosiaan, koska se maksaa niin useasti noita flopia turnin lyöntiä, niin mä en usko, että sillä on kovin vahvoja käsiä tässä kovin useasti. Joten sen näillä perusteella sitten oikeastaan voisi puskeakin tässä riveri, mutta etti tommonen 15, mikä tulee vähän halvemmaksi. Se käytännössä on sama asia kuin pusku. Joten joo, vihu kippaskin tohon. Et tässä nyt oikeastaan avainasemassa oli se, että vaikka toisaalta vihu menee kyllä tosi useasti showdowniin, 34% kerrasta, mikä on aika iso, kun normaalisti se on jotain 25 pintaa vähän alle. Niin tuo 34 siihen suhteutettuna aika iso, mutta toisaalta myös vastustajalla on tosi heikkoja käsiä tässä yleensä riverille mentäessä. Koska ne maksaa niin useasti flopi ja turni lyönnit. Joten sen takia tuossa bluffi oli ihan hyvä ja tällä kertaa onnistukin. Seuraava tilanne on sitten tämmönen vähän erilainen. Se, että äsken mietittiin, että ihan loppuun asti bluffataan, niin katsotaan miten tää menee. Eli korottiin ennen floppia kurku 10, suittari. Ja floppi tulee tämmönen mun mielestä hyvä jatkolyönnille, koska vastustaja on vähän huono. Ja meillä on kutari tässä ja sen lisäksi meillä on yksi ylikortti ja 10kin voi olla ihan hyvä, jos vastustajalta tulee maksu. Ja
vielä kaiken lisäksi meillä on niin sanottu takaoven väriveto. Joten lyötin tossa ja vastustaja maksaa. Okei, nyt meille avautuukin toi takaoven väriveto. Sen lisäksi meille tulee toinen kutari, eli tupla kutari meillä on tässä. Seiskalla tai jätkällä saadaan suora. Ja tuo kurko on yleensä hyvä kortti meille myös riveriltä. Ja kymppikin voi joskus olla ihan hyvä kortti. Mutta ei hirveästi kortteja tavalla, mitkä meille hyväksi, joten edelleen halutaan lyödä tässä. Lyödään tommonen 7 € tässä. Ja vastustaja maksaa edelleen. Riveriltä tulee 10. Tässä tilanteessa tämä vastustaja edelleen seköttää. Jos me lyödään, niin me ei kyllä ikinä saada maksua miltä huonommalta kädeltä, että se on aika selkeä. Ja toisaalta tuo 10 voi olla vastustajallekin ihan hyvä kortti. Että siellä näkisin, että vastustajalla helposti voi olla jotain niin kuin kuningatar jätkää tässä tai 9 jätkää. Tai no joo, siinä varmaan ne jätkäkädet onkin. Ehkä joskus joku jätkäparikin voisi olla vihulla. Mut joo, ei ole oikein syytä. Tässä tilanteessa mun mielestä on huono tilanne bluffata, koska toi suora todennäköisyys vihulla on ihan hyvä. Ja toiseksi jos vihulla on joku 7, mitä sillä voisi olla, joku 87, 97, niin me saada sitä kippaamaan. Ja tässä on yksinkertaisesti liian paljon käsiä vastustajalla, mitkä tuo 10 on hyvä kortti. Ja huono todennäköisyys sille, että meidän bluffi menee läpi. Joten vaikka me flopilla ja turnilla lyötiin, niin tässä riverillä on aika huono tilanne enää jatkaa bluffaamista. Joten päätettiin luovuttaa potista sököttävän perästä. Ja vastustajalla oli tuo kuningatar 9, joten tuskinpa olisi kipannut loppujen lopuksi sitten. Mut joo, ei aina tarvi niin kuin tosiaan, vaikka tässäkin tilanteessa on hyvä bluffata floppi ja turni, niin ei missään nimessä aina ole hyvä tilanne jatkaa sillä bluffilla ihan loppuun asti. Et joskus on tajuttava lopettaa tai luovuttaa vaan potista. Niin kuin itse tässäkin tilanteessa. Vähän erilainen tilanne, 3-kätinen. 3 petattia kuningatar, ihan normaali. Ja saadaan tämmöiseltä aika tiukka pelaaja. Ja saadaan siltä maksu. Floppi tulee kurko high. Tämmöiset tilanteet on yleensä aika hyviä bluffata useampi katu. Minkä takia, niin jos vastustajalla olisi S-kurko, niin se olisi kyllä 4 petannut preflopissa. Eli S-kurko on hyvin epätodennäköinen käsi vihulle. Toisaalta vastustaja on aika tiukka, joten mä en usko, että sillä on kurko jätkää tässä tai kurko 10 kovin useasti. Okei, 3 hengen potissa kurko jätkä voisi olla, mutta kurko 10 en enää oikein usko. Ja jos taas vielä useamman hengen potti, niin silloin kurko jätkäkin on aika epätodennäköinen. Joten loppujen lopuksi, millä kädeltä tästä vihulla saadaan maksuja enemmän kuin 1 katu, on yleensä pelkästään kurko kuningatar tai sitten jotain 7 tai 8 pari. Mutta joo, ne on aika epätodennäköisiä käsiä. Tai silleen ei ole niin iso osa vastustajan koko rangista. Joten hyvä on lyödä tässä. Ja vaikka flopilta tulee maksu, niin mä uskoisin, että vastustajalla helposti voi maksaa tässä flopi jollain 9 tai 10 parilla, jätkäparilla. Minkä siis aika monesti kumminkin kippaa turnilla. Tai ehkä jotain niinku huonompaakin, tai siis semmoista vähän erikoisempaa vihulla voi välillä olla niinku joku S8 tai jotain tällaista. Mut joo, kurkot on yleensä semmosia ihan niinku parhaat käsiä tai parhaat bordeja, jolla bluffata, koska tosiaan vastustajalla ei pitäisi kovin monta kurko X-kättä olla. Joten tämän takia lyödään edelleen turni. Mut vastustaja ei voi kyllä maksaa. Ja koska se maksaa flopi ja turni, niin mä uskon, että sillä on käytännössä aina tässä tilanteessa kurko jätkä tai kurko kuningatar. Ja en usko, että ne enää kippaa tässä vaiheessa. Joten sen takia mä päätän vaan luovuttaa potista ja sököttää tän riveri. Mut silti, vaikka floppi ja turni oli hyvä lyödä, niin en koe, että riveri on hyvä enää lyödä tässä tilanteessa. Mutta tosiaan hyvä paikka bluffata flop ja turni, mutta riveri on aika huono sille.
Ja vastustajallakin tuo kuningatar, millä se potin vei. Mut joo, aina pitää niinku miettiä, että kaikissa näissä yhteistä on se, että vaikka aina pitää niinku miettiä joka kadulle se, että miten järkevää on jollain kädellä bluffata. Jossain käsissä saattaa olla järkevää bluffata pelkkä floppi, jossakin floppi ja turni, niin kuin näissä kahdessa viimeisessä, ja joissain käsissä kaikki 3 striittiä, niin kuin tuossa ensimmäisessä 10-9 kädessä. Et ne on aika tapauskohtaisia, vastustajakohtaisia, ja sitten myös pöydästä, tai niin kuin pöydän, mitä tulee kortteja tuohon pöytään, niin siitä hyvin riippuvaisia. Eli hyvin tilannekohtaisia, jotka pitää aina miettiä yksitelle se tilanne alusta loppuun asti. Mut joo, semmosia tässä nyt 3 kättä noista bluffaamisesta nopeasti. Jos teillä on jotain hyviä bluffikäsiä, mietitte, että pelastiko oikein, tai mietitte, että olisikohan tämä voinut bluffata edelleen tai järkevää luovuttaa aikaisemmin, niin ehdottomasti tämmöisiä käsiä vaan tuommoinen foorumin puolelle ja katsellaan itse läpi sitten tarkemmin. Mut joo, tämmöistä tällä erää, niin katsellaan tuossa uuden videon parissa sitten joku toinen kerta. Morjes.